jotain. Niin. Yhteinen. Kompaa. Nyt meni vähän tuolla. Me vähän koko ajan tälleen. Se menikin sinne kun taukoa. Ei tossa. Sitten tulee pam. Mikä nyt tuli? Kiveksistä kiinni. Pam. Sitten nyt tulee taas jotain improvisaatiota. Joo, vähän sen aikaa. Improvisaatio. Sitten kun se sanoo jotain walk, niin kuin kävellä, sit siitä tulee tää. Joo, se lähti samasta suuntaan. Ja tää on nyt terassille. Sitten tulee näin. Pam, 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 Hitaasti. pam, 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 pam. Ja sit alkaa taas. Joo. Niin. Joo, niin just. Se taas tämä. Se on pieni. Pala kakkua! Joo. Tää menee hyvin. Anaconda. Hei, jos tulee unohtua. Antti näyttää Phil Collinsin. Zombelkaa siinä, katsoo taakse. Onko Phil Collinsillakin kirjoittaa pää? Give it a spot! Moon night! Lauletaan tommosia Disney-biisejä. Keskellä tätä. Se on Elton John. Niin on. Lauletaan Tarzanista. Ei kun lauluttaa Hei, jos joku tytöstä halus mennä sit laula tää. Joo. Ei mennä nyt toiselle puolelle, koska jos me ollaan nyt sanoa ei. Okei. Ai mitä? Jos joku tytöstä menisi toiselle puolelle kanssa. Pitäisikö mä sitten asiasta viiät ja laittaa vaikka mustat sukat jalkaan tai jotain? Ei, mut veettä vaan. Tulee aika kipeästi varpaille, kun se oikein fiiliksen vetää, jos jollain kengät päällä. Hei, ottakaa kengät. Kattokaa, ei nämä mun kenkatkaan sovi tähän. En mä ainakaan ota kenkiä, koska Ei en mä kenkiä. mitään. Enemmän sukat, mustat sukat, tai sitten ilman sukkia. Mä otan noin mun saappaat. No niin, sä voisit ottaa, sä et taas tuolla takarivisi, kun poikain kanssa ollaan. Sit kun sä astut joku varpaille. Ei mulla oo. En mä osta. Se tulee kyllä. Mulla on kengät. Sä et voi ottaa vaikka kengät pois kokonaan. Eikö sä ottaa kengäsukat? Oot vaan kengät, se on tosi kylmä oikein kurmikolla. Ois voinut katsoa jotain parempaa. Ei se mitään jos noin. Onko puhtaat? Ei. Aloita pissaliin. Se on edelläkin. Joo. Onks tää nyt jotenkin väärin? Me ollaan... Ei. Mitä se tolleen? Joo, nolla. Mä oon pissaliin. Oliko se vähän pelottavampaa ilman sukkia, kun on nuo varpaat myös? Oliko sulla ensi-elämässä tämmönen? Niin joo. Mutta ei sillä tarkene. Verkan tää uudestaan. Ei mitään. Ota uusi. Muistatko? Ei tähän se. Oikeesti se. Läpsi ja läpsi. Kyllä mä aion. Sillä on niinku se Ei, Sampo. Niinku aito. Joo. Oot sä valkaiset sun hampaat? Tosi helpolla saa. Kaikki kysyy aina, että onko valkaiset hampaat. Mulla on tosi valkaiset hampaat. Mulla ei. Ota. Jos mulla on, just kun mulla on laitettu tää valkoinen väri haamaan, niin mulla on valkoiset hampaat. Niin nyt kovin tuli, kun mä näytän niin keltaista. Päätä. En ole. On ruohettasta. Mun pitäis mennä vaan. Mitäköhän hampaiden valkaisu maksaa? Mulla olisi lahjakortti, haluatko ostaa? 800 € arvoinen. Maksaako se niin paljon? Maksaa. Siis silleen, että se on aina pysyvä. Ei, kun se pysyy sen parin kuukauden. Hei, sä et saa mennä tätä toastia, minkä mä tein sun rakkaudella. Niin, aivan totta. Sori. Hei, saanko mä esimerkiksi sanoa, jos... Joo. Tai jotain, jos vaikka jotain unohtaa, niin mä sanon vaikka Tomassia. Hei tytöt. Ei ollut mitään muuta lihaa. Sanot oikeesti. Ei esityksessä vois sanoa. Eikö? No ei niin, no mutta siis jos musiikki on kovalla, niin sitä kukaan kuule. Sitten kun me kääntää lagunan puolelle, sitten alkaa taas 2, 3, 4. Mikä siis on hirveetä? Puolesta voisit sanoa, mutta ihan miten nää nyt se on. Siis ihan sama mulle, mutta Jutta vaan. Niin. Mä haluan maistaa sitä. Sano. Sitten esitys. Niin, no joo, ihan totta. Siinä mielessä. On se varmaan hyvä tähän. Häh? Onko hyvä? Mut sit tosiaan jos unohtaa liikkeitä, niin eihän se oo niin paha. Ei. Älä sano yppäks olla karjase. Mitä mä karjasin? Wow! Karjase? Ja sen saa merkki niille. Joo, 4 kertaa. Eikö niin? Joo, se on hyvä. Kun mä harrastin tanssia, ei oo kukaan ei huutanut niitä, vaan oli joku semmonen merkki, että karjasu tai joku. Okei, niin ennen kuin se alkaa, mä lasken silleen...
Joo, se on. Eikö? Joo. Se on hyvä. Työtä käsiä näin.